Aloitettiin aamu jälleen siirtymällä kohti moottoritietä. Ensin vähän pienempiä teitä ja suuntana Dresden. Ja sitten myöhemmin illalla vielä Praha. Dresdenissä etsittiin parkkitaloja. Voi yhden kerran. Omat perävalot näkyy tässä ympyrässä. Eikä pysynyt ollenkaan laskussa, kuinka monta kierrosta ajettiin itsemme ympäri. Jo edellisenä iltana ihailimme saksalaisten kotien ikkunoissa ja pihamailla tähtiä, joita emme ole Suomessa nähneet. Ja täältäpä me sitten löysimme itsellemme semmoisen tuliaisen. Kaupungista poistuttaessa ihmettelin erästä välkkyvää valoa tien vieressä ja siitä sitten ohi ajaessani huomasin, että on nerokas keksintä. Kaikkea ne saksalaiset raudasta ja pellistä vääntääkin. Miksi tällaista vihreää aaltomerkkiä ei ole Suomessa? Ideahan tässä merkissä on se, että se kertoo nopeuden, jolla pääset ajamaan pysähtymättä valoista läpi. Sitten olikin aika suunnata kohti etelää ja Tsekkiä. Kohta tämän tunnelin jälkeen alkoi alamäki yli 10 kilometriä, jossa oli nopeusrajoitus 80. Siinä sitten jurnutettiin 4. Ja alamäen lopussa oli paikka, josta sitten kävin ostamassa Tsekin moottoritiemaksua vastaavan vinjetin, joka tässä tapauksessa oli elektroninen, eli autoon ei tarvinnut liimata mitään, vaan rekisterinumeron perusteella voin sitten ajaa vapaammin tuolla moottoriteillä. Rauhalliset näkymät hotelliikkunasta. Hotellin ikkunasta näkyy siis hautuumaa ja työntekijöiden parkkipaikka. Eräänlainen Tetris näköjään sekin.
Ilmeisesti nämä ovat lähdössä punaisella Skodalla, mutta ei siitä oikein pääse. Itse asiassa eihän nämä mitään työntekijöiden parkkipaikkoja ole, kun hotelliasiakkaita. Joo. Eikö ne pääse pois sieltä? No, tuuppa katsomaan. Onneksi me ollaan siellä alhaalla kuitenkin. Mä en näe sun läpi vaikka kuinka yritän. Nythän tämä Tetris menee mielenkiintoiseksi. Valkoinen vani on lähdössä, ovet auki, mutta ei pääse. Vieressä on musta. Mikäs auto siellä onkaan, joku Skoda varmaankin. Ei sekään tuosta taitu. Nämä koira-ihmiset täältä, ne nyt pääsee pois. Jännää. Jaha, ensimmäinen auto lähtee edestä pois. Kyllä ne kohta sieltä pääsee. Jaha. Hyvä. Mutta tämä punainen kovan onnen Skoda, niin se ei kyllä pääse. Náměstí. Příští zastávka Lipanská. Ratikalla matkustaminen Prahassa on lähes ilmaista. 4 puolen tunnin lippua tai puolen tunnin vaihto-oikeudella maksoi 5 euroa ja 11 senttiä muistaakseni. Näillä siis pääsi 2 henkilöä menopaluun hotellilta kaupunkiin. Hotellista vielä sen verran Don Giovannista, että en tiedä mitä väärää teimme, mutta Respassa tullessa huoneluokkaa korotettiin, saimme kuohuviinipullon ja huoneessa odotti pullaa, viiniä, vettä ja mitähän vielä. Huoneluokan korotus tietysti veloituksetta ja verrattuna Suomeen olimme 2 yötä samalla hinnalla kuin Suomessa hikisesti voi olla 1 yön ilman kuohuviiniä.